ja Jyne täällä taas ja nyt tää lähtee mitä? Sitten... Mitä? Ois vaan aika... Säräs voisi vetää se eka mapista toi Luke, kun se on vähän jossain haudassa ensin. Joo, eli tota nyt sitten vedetään zombeja, Black Opsin zombeja, ja voin kyllä sanoa, että tästä videosta tulee aika pitkä, voin sen sanoa, ja... Kuvalaadusta voisi olla vähän tingitty, koska... Tota, mä en halua, että mun kone täyttyy mistään näistä faileista, koska tästä voi tulla joku 1,5 tunnin video. Ei olla zombeista tehty tai Black Opsista ollenkaan niin videoita, ainakaan minun mielestäni. Ei voi osua sitten, ei jopa lauke. No. Kohta tuli jo. Tulee, se on mun jobi sit. No joo, mulla tässä hiirestä tää knife sopii hyvin. Noin. Tai jos joku noin 20 roundia ainakin päästäis, niin se olisi ihan hyvä taaputus jo. Kyllä mä en oo yleensä johonkin 20 pääse. Jep. Kun mä pelaan yksin, niin aina 47. Mitä? Silloin kun mä olin vedin viimeksi singleen, niin mä pääsin 47. Tää on vaan kuolee kahdesta. Miksei nää kuolee? Noni. Ne kuolee kahdesta. Joo joo, mutta pitää mun knife osua. Jossain vaiheessa ehkä joudutaan lopettamaan, koska mä käyn syömässä, mutta Jyne lupaa pyörittää tai zombia tuossa lattialla sijasti, että mä tuu syömästä. Kattoo niin miten sekin onnistuu. Täällä on viimeinen varmaan. Täällä on lisää kaksi ainakin. Noin. Lähetäänkö me kolmosen jälkeen? Voidaan lähteä. Oista varmaan olympia. Joo, ostetaan olympiat ja vedetään koirat tässä huoneessa. Joo. Ja sit voidaan vetää vielä senkin jälkeen. Ja tota Timokkikin tulee meidän kanssa pelaamaan sitten viikon päästä, kun hänkin on maailman Black Opsin. Siin meni eka. Siin meni toka. Voi kiva, ne ei kuole sitten vai? Tuo yksi ikkuna auki ja toinen nyt. Joo. Joo, me. Toinen menee kiinni. Jep. Ja toinen menee kiinni. Voi vähän lagia, koska mulla toi Frapsi pyörii 30 fps ja tää Black Opsi 60 fps, niin se voi tuottaa vähän lagia. Eiköhän ne seuraavaksi ne tuu koirat. Niin tulta muja vitosessa. Kyllä ne on meillä joskus nelosessakin tullu. No ei. Ei tule. Jos vedetään vielä olympia tää roundi. No me voidaan kyllä lähteä tän roundin jälkeen. Kaikki on hyvin sen jälkeen päästäisiin teatteriin. Jep jep. Kohtaa 100 tilaa ja... Ammu heidu, ne tappaa mennään... olympia yhä edelleen yhdessä. Joo, ja mä vedän knifeen vieläkin. Niin tota, kohta on enää 16... Toinen ikkuna tää. Joo. Noin. Jumala auke. Kiva, kun siitä tuli kahden jumpimättä. Jep. Mä ei lauke. Ai. Nyt tulee koira. Okei. Vois ladat. Mitä ihmettä? Ei vieläkään. No kyllä me olympialla selvitään tää. Kyllä mä ainakin selviin. Mä tuun lapisla. Mä en tiedä, mun tuli joku kauhean jenssi tässä. No kiva! Ja toi oli stalk vai? Alkaa tulee vähän kuumat paikat. Joo, täältä tulee vähän kuumat paikat. Okei, no mä heitän granaatin. Varo, mä hoitelen nää täältä. No hoitel sä ennen, niin mä hoitelen nää.
Aha, eikö oo kuoltu vielä? Joo, mä huomaan. Joo, mä menen rekultaa sit. Joo, kyllä mä tästä selviin. Ihan helposti. Joo, ei se aina paha kohdassa. Joo, tää on ihan helppo nyt. No ihan rivistossa. Helppo homma. Ja sit juoksutaan. Huhhuh. Tää on aika jänskä peli. Jätä se. Mä koitan saada silti jalat. Siakkaran jo. Ota. Vähän sama. Varmaan. Noni. No niin nyt sit tuu tän nurkkaan. Joo, no mulla on 18 vielä, niin kyllä niillä pärjää. Mulla on 2. Mitä ihmettä? Häh? No nyt mä kyllä lähetään. Mä voin avata molemmat, mulla on sen verran massia. En kyllä tiedä mikä on jo vialla. Se on pätsännyt, ei enää tuu edes koiriin. Yko oli mahdollista. On P40 time. Mä vetän yläkerran. Okei, mä koitan alokerran. Kato sitten portaat, ettei sieltä pääs tulee. Jos mä nyt varmuuden vuoksi aikasi tonne teatteriin. Nää aikasi tonne teatteriin, koska siellä on sit helppo pitää. Nuka! Yes. Jaa, sen tuli toinenkin. Täällä on joku toinenkin. No, kiva. Täällä on kai tuo perhanaa, mä kelsit ohi. Tämä on sokea. Nyt sit ne koirat. Mä en tiedä. Joo, no, niitäkin liha ok. Venää, mä käyn oikein steikkautin. Steikkautti on ihan ok. Näis koiris meinaa. No kiva, ne loppuu. Mä joo, oli insta. Sen takia mä ammuikin niitä niin paljon kuin mä ehdin. Loistin. Joo. Onneksi lopettaa shiftistä se lataamisen, jos tulee hätänä tilaa. Mitä he huutaa aikaisessa kohdassa? Mä tiedän, mutta mä käyn hakee sitä viimeistä. Kääkä, ammu se. Es. Huh. Älä vie. Kun oli pakko paet meinaa, kun mä olisin ottanut muuten ne maksamat sit heti. Noin. Joo, mä oon valmis. Ei, täällä on boksi. Onko? Avaa sä toinen ovi, mä en sait avannut yhtään. Oi. Mä sain Galili. Joo, mä huomaan. Avaa se vaan. Mitä? Tuu hakee boksista Galili. Oti kerran, muuten sä jäät sinne. No jes. Molemmilla Galili. Nyt menee hyvin. Kyllä. Mä käyn kattoo sitä näin. Galili on musta paras ase, kerää pisteitä. Oli Dabula. Ui saakeli. Mikä siellä on? On siellä vähän sopimatta. Ja Tractor. Ja nukä. Hämmeri. Siihen meni 8 roundi. Ehkä me mennään vaan. Ei oteta riskejä. Mennään seuraava roundin jälkeen boksiin. Mä en saa vielä. Et kuinka paljon se oli? 2500. Mut kyllä sä nyt tässä roundissa saat kerättyä rahaa.
Mä vedän junaa. Tuut sä mukaan? Mä voin tulla junaa mukaan, kun mulla on kalili. Joo, kyllä tässä on vielä 20 minuuttia aikaa, niin kello on 12. Ehditään hyvin. Tehdään joka roundin jälkeen graveleria ja aletaan vetää niinku noita ikkunoja aukeaa semmoista. Tai siis ei rikki kun... Okei, nyt niitä alkaa tulla sen verran, että älä ammu niitä enää. Äläkä juokse, muista kävellä. Okei, pako. Ainakin mä lähden. Onneksi mulla chakkeri nautti. Mulla on kava. Joo, mulla meni vähän ongelmalliseksi tää. Mulla laakas vähän liikaa tohon alkuun. Joo, no mä tuun. Missäs herra on? Täällä ei ketään ainakaan. Mä oon tää lavataka, missä tää niinku... Joo, mä näen. Mystery Boxin luen. Lavan takana Mystery Boxin luo. Sanoisit, jos sieltä alkaa tulee zombeja. Sä et ainakaan punainen vielä. Perhana. Mä oon kyllä ihan menee. Joo, ei mä, et sä... Tulee yks? Et sä näy mulle enää punaisen edes. Tulee kaikki täältä. Joo, huomasin. Joo. Häh? On kiva. Ei saanut yhtä tapettua. Niin. Mä kiertelen tätä ja vetelen. Joo. Siinä on full ammo täällä. Okei, no mä otan sen sit vasta kun sä tota heräät. Paitsi jos se lähtee välkkyyn sille. Mä sain, kun se lähtee välkkyyn. Nyt välkkyyn. Okei. Oot vaan. Juokse. Noin. Mä saan tää Mystery Boxi varmaan alkoi, jos et sä saa. Jes, me muist... Toi me... Säästä Jackernautti. Mitä? Säästä Jackernautti. Mä saan vielä, joo. Tai no me boksi liha sama. Hyvä ase on. No kiva. Mene siihen klitsiin, mä klitsiin. Joo, mä sain maa. Jos tää nyt on vielä. On se. Pelasin tää just. Jähtö. Tässä teille katsoit Black Opsin paras klitsi. Voi perkele. Mäinkin tolla oli. Noniii. Eipä koirat näe sinua. Se on vielä paras klitsaus. Vedetään zoikkia jynestaan. Niin. Noo niin, on ladattu. Sulla on nyt niin paljon rahaa, että kerää Jackernauttia. Monkeysit. Ei mä linkkaa telemessä, sä linkkaa se sieltä. Nopsaa. Joo, mä annan sun kerät rahaa, sä saat Jackernautia, mutta täällä me hakee sitä sit heti. Se on ärsyttä, jos saa sitä Jackernautia ja kuolet heti siihen paikkaan. Tulee ja blokkaa kun juokset ja kun säkin vielä putkasit. Kato, ei niin joo, mulla oli tää. Me ampuu niit. Me ampuu niit äkkiä. Mulla on nolla ampuu.
kiva, mä voidaan MP4. Oi, no niin, hakee Juggernauti sit. Ei mä saa vielä. No saat sä nukeen jälkeen. En no niin. Saanut. Ei nyt saa, joo. No niin, mutta älä tapa sitä viimeistä. Tai niin sieltä tulee varmaan vähän enemmänkin. Tele on linkattu, joo. Kiva. Jumalauke. Ei tolleen pelästy tää tippei. No okei, mä teen näistä tota grablereja. No, helkkari. Kato, mä koitan nyt vielä yhden. No ei, tietenkään. Tulisko nyt? Tää juoksee niin samperin nopeesti. No ei vieläkään. Täällä on, ei oo vieläkään. Joo, ja mulla ei oo rahaa, ei mulla ei enää granaattiakaan. No korjaa ovi, mä menen teleporttiin, upgradea Galille. Kyllä sä saat 950 siitä, jos sä upgradea, tai ei kun noit. Kiva, täällä on kaksi näitä. No hyppi. Mä ammut toisen. Katsotaan, jos mä saisin levy sillä aikaa, kun mä tota... tuun täältä. Mua kieltä. Hehe. Noniin. Joo, en tiedä, saanko levyä. Ei täällä ollut semmoista. Noin. Venataan tässä, että Jynä kerää rahat tuohon mystery boxiin. Miksi toi jahtaa mua koko ajan? Mä en ymmärrä, mikä musta kiinnostaa, mä oon pelkkää vihakassa. Jaa, no. Hyviä. Mä käyn boksilla. Crossbow. Kyllä pidän. Korjattuja. Eikö sä et oo crossbow vielä? Se on hyvä, että niitä upgradea. Jep, on se sit hyvä, mut... Odota, sulla on nyt 700 noin. Sä tapat sen, et kyllä siltikäs on vielä rahoja. Oota. Jos sä korjaat sen ja sit naiffaat tuon. Niin. Odotas nyt se, eikö sit saa 150, 120, 150 jotain semmosta, jos se naiffaa. No naiffaa se, katsotaan paljon sä saat. Nonni. Ei täällä korjaamat yks. Korjaa sää sekin. Jos mä kerään ne porukaksi, heitän apinan ja sä meet sit boksilla. Joo. Jep. Noi. No niin, sulla on rahat. Mä heitän messin boksilla päin, joo. Mä heitän apina. No niin. Mitä? Miksei ne vieläkään oo meidän kimpus? Voi helppo, eikö sit miksei ne... Minkä sä sait? Makina. Häh? Apinat vai? Niin. Ah. Mars cheat game. Nonni, perhana. Lähe vetää, lähe vetää. Joo joo, vetämäs koko ajan. Kierrä sieltä jostain. Hei tapinat vai? Hei tapina! Mä tuun toisin kautta. Hei tapina! Hei tapina! Hei tapina nyt, että et saa vaan kuole. Ei oo ketään lähelläkään. No ihan sama, hei silti apina. Koska täältä edes tulee niitä. Missä apinat? Nelonen. No niin, hyvä. Jes täkki. Jes. Mä heitän itteki, että mä saan Juggernautin. No en ehtinyt.
Ui saakeli, se oli lähellä. Mulla lagaa. Joo. Huomasinkin. Mä oon täällä toi alppaika ylhää. Ja tulee niin joku poliisi. Ui saakeli, pakko avata ovi. Avaa ovi. Jos mä kuolen nyt, niin Aaron, mitä teet? No. Mä haluun mystery boxi luo. Okei, okay, joo joo, ei mitään, et sä kuole, kato kun mä oon tulos jo. Piti vaan avata yks pikku ovi. Ei tosta, kiva. Mitä? Mä vihaan toi kuut. Mä vihaan kuuta. Mä oon vihkannut mystery boxi. Ihan hyvä idis varmaan. Se on joku parma kuin ei ghost perhana chuckernautti. Kerää rahaa, täällä on vielä plenty of zombies. Hei kun sä naifaat nää kaikki, sä saat chuckernautin ja ton boksin. Naifaat. Tänne meidän boksin hae sieltä asea sit ammut. Kyllä sit saat chuckernaut rahat kasaan. Niin. Katotaas nyt. Kumma vaihtaa, kalliille vai MP? MP. Mitä? Mulla käy muuta chakkera nauttii sit. Ehkä on parempi hakea. Mä otan ne perään ja... Kumma vaihda? Kallilli vai MP? MP. Kyllä ot. Mä sain älysi. Ei toi yhtään mitään. Enää näin levelleen. Alas levelleen. Toivottavasti koirat vähän evästä. No joo, kyllä ne varmaan seuraavalla tulee. Ei niitä tullu kertaakaan täällä salissa. Paitsi, nää on ne kerran. Onks sulla Kalilei sammaa? Ammu ne vai jos sulla ammaa? Ammut vaan heduun, niiltä saa enemmän pisteitä. Jätä yksi. Ammu kaikki. Ei kun jätä yksi, jos mä en joudu käymään sä syömässä. No. Menee nyt vähän heikommin kuin yleensä. Mm. No ihan sama. Mä lopetan kuvaamisen, käyn varmistaa, että ei mun tarvitse vielä mennä ja tuun sit takas. Eli kohta back. Mä käyn... Noniin. Mä kauhokas vielä yhden kerran. Joo, eli yksi raundi ehditään vetämään vielä ja sit tulee tauko ja sitten jatketaan. Minä meni hakemaan boksista. Mitäs tuli? Hello baby! Arvaa. Thundergun, ei. Here we come, yes. Baby. Tapa se. Hell yeah. Here we come, baby. Mä käyn telän. Tuo ei olis katso vielä sieltä. Jes, vihdoinkin tuli joku hyvä asia sinulle. Raygun! Jäpika! Joo. Älä upgradea sitä sit vielä. Upgradea sit vasta kun ammat on loppu sit, tai sit kun se ei teho enää yhtään. Mm. Sä saat tol tehty hyvin gravlereit. Varo silti, että et sä kuoli siihen. Meinaa se voi tappaa sut. Mä vihaan kun noi... Pitäis saa koirat, niin sais ton mankiis sit. Yeah.
Totta, hyvä yhtäkkiä. Otetaan tosta boksi samalla. No kiva. Kato, täältä tulee. Niin tulee tulee. Hei, täytyy vaan katsoa mikä on viimeinen, älä tapa kaikki. No mä tapasen. Ei ollu se vielä. Ei oo sekään vielä. Ammu Reikanil niiltä jalat. Kus, mä oot vähän aikaa. Täytyy ottaa toi meidän veke. Joo joo joo, just sitä. Juuri niin. Lähtikö? Noin. Lähti se toinen. Ammu tol toiseltakin, niin jos siitä tuli sitampi. Joo ei, älä sit sitä ammu. Jätetään se. Hei, täältä tulee vielä yksi. Koit saada täältäkin. Jos siitä tuli sitampi, niin sit mä voin käydä syömässä rauhassa. Kohti tuli jo. Siinä menee 5 vuotta, että tulee se. Näin se meidän boksi meni. Ei, come on. Mitä? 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 Se kuoli ja nyt alkaa uusi roundi. No ihan sama. Kyllä mä tänne helviin vettän. Mut sen jälkeen kyllä sitä enää yhtään sitten pidetään tauko. Varmaan pistetään 2 osassa. Ihme kun joutuu koiria pitkä aikaa. Kiva. Joo, sun pingissä tai 150. Eipä se mitään, hyvin ollaan pystytty pelaamaan. Ja muistakaa lapset, kun pelaatte Black Opsia, niin älkää painako Windows-näppäintä. Okay. Ammuppa niitä, niin mä koita revaivata sun. Mikä siellä on? Nuke. Totohan. Sulla on hyvin rahaa, Jacker nauttii kohta. Siinä hidastu onkin. No hyvä. Missä? Missä se noin sanottu hidas zombi nuo? Mä en tiedä. Tuolla tulee ainakin pari. Jaa tosa. Kumpi hoitaa pino ihan yhtä hitaa. No sä voit pitää ne molemmat. Jos toinen vaikka kuolee. No niin, ja sitten pidetään tota tauko, eli... Me ei ihan kauas pois. Juu. Minäpä lähden tästä, eli... Kohta back. No niin, vedettiin tota Jynen kanssa. Seuraava kenttä oli koirat, mitä me vähän arveltiinkin. Niin jätetään nyt tää yksi koira tähän, ja... Meikäläinen käyn tuolla muualla, ja tulee sitten takaisin, ja sitten jatketaan. Eli nyt sitten toista kertaa, että kohta back. Ja Jynen vahingossa ampui se koira, joten jatketaan nyt sitten vielä. En ampunut. Mä en muuten ampunut, se tuhoutui itsestään. No voi pemppu. Ihan sama. Saatiin Max ammo. Jos toi killeri lopettais tuon puhumisen, niin kaikki olisi hyvin. Mitä? Jos toi killeri lopettais tuon puhumisen tuolla, niin kaikki olisi hyvin. Kun se höpöttelee Steamista turhia. No kai me tässä yksi kenttä vielä ehditään. Jos vaan heitetään mankia, ammutaan ne kaikki. Granaatteja siihen. Mä en usko, että sun manki auttaa. No niin, mitäs tuli?
Oi! Fire save! Yes. Nyt hapina. Dragunov. Yes. Missäs päin sä oot? Come on! Ottais aset. Kiva mulla lakas ihan perheestä. Jaa mulla, no ei mulla lakannu, mut kumminkin kuolin melkein. Mulla lakas huonolla tavalla. Peli glitsaantu. Saatu mun passi. Menkää. Se vaan tuli siihen niin yhtäkkiä mun. Mä pistin mun peliin, niin... Mysteripossi, mitäkin se ilmeisesti vaan kädet käteen spassi. Täällä on yksi hidas zombi minulla, jätetään tää sitten. Aika täällä on Maxama lataa. On tää spassi siellä ihan hyvä, kun tää on niinku semipullo. Jep. Älä upgradea passia, siitä tulee liian hyvä. Oi, nyt tulee pisteitä. Niin tuleekin. Ai apu joo. Hei, nyt sut rauhassa. Vedetään se viimeinen zombi. Onko se yhtään, kenellä olisi jalat, ei olisi jalkoja? Ei. Täällä on yksi. Se on aika piru nopea. Koita pampu jalat joltain. Täällä on hitait. Täällä on hitait täällä teatterissa. Ammu noin. Mä voin ampua noin. Noniin, noi on hitaat. Toi on nopea. Jätetään niitä nyt runsaasti. Okei, jätetään kolme. Kuolee. Kuolee aiemmittaa. Jos nyt sit vaan korjataan ja venataan. Ei viitti talottaa vielä uutta roundia, jos tulee äkkiä, että täytyy lähteä. Varmin kakaisin skimoit. Mä sain mysteeristen. Minkä? Toi spassi. Siis kun se... Mä en ymmärrä, mitä siinä oikein tapahtui. Mä painoin F-päätäkyn firesailille. Niin. Sit... Siinä ei tullu ees sitä one trade. Se niinku aukes, antoi mulle boksi käteen. Joo, niin minkä tilalla se tuli? Kalili. Huh. Missä boksi on? Oh, yläkerras mä avaan sen just. Mä menen hakee sieltä, jos tuli se Reagan. No me haettiin jo joku asees passitilaa. Joo. Sulla on hyvin rahaa, Juho. Ihan hyvin. No mä en oo otan toa. Mä kumminkin otan täältä joku toisen. Mä en odottaa. Arvamille mä lopetin yhden kerran muunin pelin. Hehe. Häh? Avaaks ne? No mä menen hoitelee ne. Miks niitä tulee? Jaa tietenkin täältä. Oi. Nyt lähtee vaan mä. Oi. Mikä on paras yhdistelmä, kun mä ikin pelannut tota... HK ja Rei. Ei. Kun Rei ja Wondell Waffle. Kummakin sairaan hyvin, kun Wonder Raffel tappaa vaikka kuinka monta zombia. Joo, mä kyllä haluaisin Rein, koska se on niin hyvä. Niin, tai Thunderin. No joo. Kyllä Kalili on. Se olisi kiva, jos tuolta voisi saada jotain Maxamaa tämmöstä. Bye. Hey, Box, fuck you! Kotiin tuli jo zombi.
Jos nyt te sitten pidettäis se tauko. Ei, mistä tuli? Oi, se... Ei. Tuli kujalta. No joo. Mutta nyt sitten kuja se auki. Kolmannen kerran se tauko pidetään. Tällä kertaa me pidetään se. Perkele.